Tervetuloa mukaan keskustelemaan Touko Laaksosen eli Tommo Finlandin kirjeenvaihdosta. Asiantuntijana meillä on täällä Tommo Finland Foundationin Suomen edustaja, toimittaja Susanna Luoto. Tervetuloa Susanna. Kiitos. Kiva, että pääsit paikalle ja mukaan. Minä olen näyttelypäällikkö Suvi Jalli. Postimuseon näyttelyteemana on tänä vuonna kirje. Museossa esillä oleva Unohtumattomia kirjeitä Suomesta -näyttely kertoo tunnettujen ja tavallisten suomalaisten ihmisten kirjeistä ja suurista tunteista niiden takana. Osaan kirjeistä voi muuten tutustua myöskin Postimuseon nettisivuilla Unohtumattomia kirjeitä -verkosta. Verkossa näyttelyssä näyttelijät Seela Sella ja Esko Roineen lukemina. Yhtä aikaa näyttelyn kanssa ilmestyi myös Timo Kalevi Forssin kirjoittama Unohtumattomia kirjeitä Suomesta, jossa yhtenä kirjeenä on mukana myöskin Tommo Finlandin eli Touko Laaksosen kirje. Touko Laaksonenhan on homoeroottisesta taiteestaan maailmanmaineeseen noussut suomalainen taiteilija. Saimme Postimuseossa kunnian esitellä laajemminkin Touko Laaksosen persoonaa kirjeiden kautta muutamia vuosia sitten. Kirjeiden salaisuuksin suljettu kirjeiden Tommo Finland -näyttelyssä. Tänä keväänä tuli kuluneeksi myös 100 vuotta Touko Laaksosen syntymästä. Ja sen vuoksi halusimme nostaa myöskin nämä kirjeet nyt sitten vähän uudelleen esiin. Tutustumme tässä seuraavan 45 minuutin aikana Touko Laaksosen elämään näiden kirjeiden kautta. Susanna Luoto toimi myöskin Postimuseon näyttelyn kuraattorina ja hän on vuosien saatossa perehtynyt Toukon kirjeenvaihtoon hyvin perusteellisesti ja kirjoittanut myöskin aiheesta kirjan Salaisuuksin suljettu kirjeiden Tommo Finland, joka ilmestyi muutamia vuosia sitten. Tutustumme siis seuraavan 45 minuutin ajan Touko Laaksosen kirjeenvaihtoon ja hänen elämänsä näiden kirjeiden kautta. Toukon kirjeitä on säilynyt 6 eri vuosikymmeneltä ihan 1940-luvun alusta hänen kuolivuoteensa 1991 saakka. Tervetuloa mukaan. Hei Heikka, monesti kiitoksia pitkäisestä kirjeestäsi. On helteinen keskipäivä. Pojat tekevät töitäni ja mulla ei ole mitään hommaa. Niinpä niin, kesä menee. Se melkein meni jo, vaikka kyllähän 2 kerrassa nyt olisi ihana suvinen päivä. Tosiaan, nurkkaportista ulos, yli alimman piikkilangan suoraan lehmän kasaan niin, että varpaan välissä tuntuu mukavan liukkaalta. Ja keltaiset kärpäset hörähtävät lentoon. Mutta pian on se asia korjattu pehmeään sammaleeseen. Ylhäällä kalliolla puhaltaa tuuli. Tekisi mieli pysähtyä pitkäksi aikaa siihen vilvoittelemaan, ihailemaan vanhaa tuttua maisemaa ja hyräilemään muistorikasta säänkirkastuslaulua. Mutta matkahan on Hylklahden taakse Airiston rantaan. Poiketaanko hernemaahan? Sitä ei edes tarvitse kysyä. Se tapahtuu kuin sopimuksesta. Kovin ovat matoisia, mutta hyviä. Hylklahden takana on taas mukavan viileää. Lyhyt on elokuun ilta. Aurinko painuu metsän taakse. Mutta valkoinen phlox, niin, se kukki, hohtaa rauhallisen ylevänä. Istuhan tähän kotikoivun juureen. Istun muistelemaan kaikkea vanhaa ihanaa. Tässä kirjeessä parikymppinen Touko muistelee ja kuvailee vanhemmalle sisarelleen Helylle eli Heikälle hyvin elävästi kesäistä maisemaa kotona lapsuutensa 2 kerrassa. Kerrotko Susanna hieman Toukon lapsuudesta ja perheestä? Joo. Tom syntyi opettajaperheeseen. Sanotaan Touko tässä vaiheessa vielä. Käytetään Tom-nimeä sitten, kun se aktualisoituu.
Eli hänen vanhempansa olivat opettajia ja isä Edwin ja äiti Suoma. Ja Touko vietti lapsuutensa ja nuoruutensa oikeastaan kokonaan koulurakennuksessa, siis jossa hänen vanhempansa toimivat opettajina. Äiti oli pääopettaja ja isä tuli apuopettajan virkaan siihen koululle. Ja hän oli jo silloin leskimies ja hän oli kaksi pientä lasta, tuo Salme ja Pentti. Ja ei kauakaan kestänyt, kun leskimies sitten meni tämän johtajaopettajan, eli Suoma Ritalahden kanssa naimisiin. Ja sitten siitä liitosta syntyivät Touko, joka oli tämä keskimmäinen, häntä ennen Hely, ja sitten vielä kuopuksena Kaija. Eli lapsia oli yhteensä sitten viisi, ja suuri koulutalo siellä Kaarinassa niin kuin lasten kaikessa käytössä. Ja tämä isä oli hyvin niin kuin musikaalisesti lahjakas ja johti Kulkuset nimistä sekakuoroa monta vuotta. Ja Touko ja muut lapset saivat siis tällaisen hyvin perustavaa laatua olevan niin kuin musiikillisen, ainakin kuoromusiikillisen koulutuksen. Ja Toukolla oli vielä tällainen, hän oli innokas tapailemaan pianon koskettimia ja hän hyvin niin kuin nopeasti alkoi improvisoida ja se soittaminen luonnistui todella nopeasti ja näin hänestä tuli sitten myös tämän heidän lasten kotikuoron säestäjä. Ja äiti puolestaan, Suoma oli tällainen, häntä on luonnehdittu myös hupakoksi, koska vaikka hän oli johtajaopettaja, hän mielellään järjesti tällaisia näytelmiä ja naamiaisia lapsille. Ja myös Suoma on ollut tässä piirustusharrastuksessa sitten alulle paneva voima. Eli niin kun Touko kasvoi tällaisessa ympäristössä, jossa kaikki niin kun taidelajit kukkivat, että hän sai hyvän pohjan kyllä. Varsin luova lähtökohdan, joo. Ja tietysti tämä sisarusrakkaus ilmeisesti säilyi ihan loppuun saakka sitten, tai väliläheisinä näihin kaikkiin. Kyllä, joo, oli. Ja näitä, siis kiitos näiden kirjeiden, se on kyllä ollut valtava voimavara, siis nämä sisarussuhteet, mutta myös se upea lapsuus, että hän todellakin on pitänyt arvossaan omaa lapsuuttaan ja sitä kasvuympäristöä ja ollut siitä hyvin niin kuin kiitollinen. Joo. 22. toukokuuta 1943. Terve taas, Heikka. Kirjoittelen näin pian uudestaan. Meillä on nyt siis piano, ja millainen piano? Pähkinäpuinen, aika matala ja suuremmoisin ääni, mitä ajatella saattaa. Kerta kaikkiaan ensiluokkainen mööpeli. Tämä meidän patteri taitaa muuttua musiikkiopistoksi. Tuntuu melkein siltä. Treenaan äijille pianon ja mandoliinin soittoa, yhteisyksin ja kuorolaulua ja taidan vielä koota orkesterinkin. Koskapa välineitä on. Piano, 7 mandoliinia, 2 viulua ja radio. Juu, ja Vänrikki von Wrightin pajupilli. Voi hyvänen, kun noi miehet on nyt innostuneet. Ei saa edes rauhassa skriivata, kun ne käy kyselemässä, että koska aloitetaan soittaminen ja ottaako herra Vänrikki kaikki yhtä aikaa vai pidetäänkö jokaiselle erikseen ja paljonko maksaa. Mä en kylläkään tarvitse kiskoa muuta kuin sen verran, että saadaan vuokra maksettua. Toukon lapsuus ja nuoruus päättyi sitten ylioppilaaksi pääsyyn keväällä 1939. Touko aloitti sitten etäopinnot myynti- ja mainoskoulussa seuraavana syksynä ja astui asepalvelukseen vajaa kuukausi talvisodan päättymisen jälkeen huhtikuussa 1940. Ensimmäiset Toukon säilyneet kirjeet onkin näiltä sotavuosilta. Touko ehti sotavuosina
elää kuitenkin paljon muutakin kuin sitä sodan arkea ja todellisuutta. Kerro Susanna vähän tästä sotavaiheesta tai sotavuosista. Joo, tämä sota-aika on sillä tavalla mielenkiintoinen. Ensinnäkin se oli valtavan pitkä hänen osaltaan, ja koska hän meni armeijaan, joka sitten jatkoi sotana. Ja ylioppilas kirjoitettuaan hän oli niin kuin miettinyt tällaista taiteellisempaa uraa, ja hän oli sinne markkinointi- ja mainoskouluun päässyt ja aloittanut etäopinnot. Mutta sitten armeijassa ja sitten varsinkin niin kuin sodan aikana, niin hän vähän ehkä niin kuin tämmöisenä puhdetoimena patterin miehille hän alkoi opettaa pianonsoittoa tai mitä nyt kukakin soitti instrumentteja. Hän pystyi aivan suvereenisti neuvomaan heitä, antamaan yksi laulutunteja, ja totta kai hän siis perusti kuoron sinne. Ja kyllähän jatkoi myös piirtämistä, koska on myös kirja, jossa hän kertoo, kuinka hän piirsi muotokuvia näistä sotatovereistaan, että kun sellainen löytyisi vielä, että jos on jollain vanhat arkistot, niin tarkkailkaa, onko Touko Valio Laaksosen, Touko Laaksosen tai TLV:n sinieraamia muotokuvia, niin saattaa olla hyvinkin, että kyseessä on Touko Laaksonen. Mutta siis tämä musiikilliset ambitiot nousevat todella siis siellä esiin, ja hän saa niin paljon kiitosta ja totta kai siis ihailua osakseen hänen ylöspanemansa kuoro, sitä kutsutaan esiintymään, siis miehille tulee muuta ajateltavaa, he yhtäkkiä löytää itsestään laulajan kykyjä ja näin. Ja hän sitten myös pohtii tätä, että kun hänestä tulee tällä niin kuin kuoronjohtaja tavalla johtaja siihen miesten keskelle, niin hän todella saa sen sitä omaa työtään vastaan, että hän ei ole pakottanut ketään, se ei liity mihinkään tämmöiseen kurinpidolliseen asiaan. Ja mä luulen, että hän todella niin kuin, tämä auttaa paitsi häntä, myös monia muita viihtymään siis niissä olosuhteissa. Ja tämä koko sota-aika sitten tulee petaamaan myös sitä, että miksi hän valitsee Sibelius Akatemian ensimmäiseksi opinahjokseen sitten sodan jälkeen. Joo. Mut kaikki ei kuitenkaan ollut ihan pelkkää päivänpaistetta ja musisointia siellä. Muutamia kirjekatkelmia koskettavia säilynyt erityisesti näistä loppuvaiheen Viipurinlahden taisteluista. Joo. Yleensä siis hän kyllä säästi sisaruksia perhettään, siis, että ainakin nämä kirjeet, mitä olen saanut luettavakseni, niin hän niin kuin osaa siirtää itsensä aivan fantastisen kepeäksi kertojaksi ja käydä läpi hassuja sattumuksia ja niin kuin värittää niitä sota-uutisia semmoisella kepeällä tavalla. Mutta sitten on sellainen yksi kirja, joka on aivan poikkeuksellinen, ja se on toinen syyskuuta kirjoitettu, ja kirja on aika pitkä ja alkaakin sillä tavalla kepeästi, ja sitten hän vielä muistaa mainita, että Leipzigin pommitusten jälkeen, että kun siellä on nyt tuhoutunut ne nuottivarastot, että hänelle pitäisi saada sitten hankittua näitä nuotteja ennen kuin ne loppuu. Ja sitten kirja on niin kuin loppumassa tähän, mutta toinen syyskuuta 1944 lähellä puolta yötä, niin pääministeri oli pitänyt radiopuheen, ja silloin oli käynyt ilmi, että Suomi on katkaissut suhteen Saksaan. Ja siellä on varmaan sitten kaikki olleet kuulolla, ja yhtäkkiä tämä kirje saa todella dramaattisen sävyn, koska nyt myös se nuorten miesten odotus ja into, joka on ollut käsin kosketeltavaa, että he on jotenkin luottaneet, että tässä Suomi näyttää kaapin paikan, niin tämä nyt muuttuu radikaalisti. Ja tämä kirje päättyy tällaiseen, mä luen tämän pienen pätkän,
se on kello 23.30. Voi rakas perhe ja rakas Suomi, isänmaa. Minä pelkään, täytyy tunnustaa, pelkään ensimmäisen kerran tämän sotavaiheen aikana. En itseni, vaan Suomen puolesta. Ratkaisu on lähellä, mutta minkälainen ratkaisu? No täytyy toivoa, täytyy uskoa. Onhan meillä Mannerheim, onhan meillä Jumala. Jumala auta meitä, näkemiin rakkaat, Touko. Että hän todellakin tässä valmisteli jättämään viimeiset jäähyväiset perheelle. Hei Heikka. Täällä sitä taas ollaan kotipuolessa. Tasa viikko sitten palattiin ja Kaija lähti seuraavana päivänä. No niin, ensinnäkin voin sanoa, että matka kokonaisuudessaan toteutui jokseenkin joka suhteessa tarkalleen suunnitelmien mukaan. Ainoa harmi oli alkuaikojen sade, mutta sitä suuremman arvon sitten osasi antaa poutailmoille, kun ne paahtavan helteisinä ja kuitenkin sateen jälkeen tuoreina seurasivat. Matkaseurani, kämppäkaverini Nipa, oli myös oikein onnistunut seuralainen. Ne vähäiset kinat ja mökötykset, mitä syntyi, voi panna sadeilmojen nyrpeyden tilille. Seuraavana päivänä oli sade hellittänyt, joten lähdimme muka vähän kiipeämään lähintä polkua pitkin. Mutta sitten tuli ahneus. Polku houkutteli yhä ylöspäin. Totesimme olevamme pilvien yläpuolella osittain, mutta emme nähneet muuta kuin lähemmän karun huipun. Pysähdyimme polttamaan tupakan ja päätimme jättää matkan jatkamisen toiseen kertaan. Niin, eli tosiaan sodan jälkeen Touko muutti sitten Helsinkiin ja niin kuin mainitsitkin, niin aloitti opinnot Sibelius Akatemiassa. Sodan jälkeisessä Helsingissä oli kova asuntopula ja heillä oli mielenkiintoiset asumisjärjestelyt siellä niin kuin sisarusten kesken. Joo. Kerro vähän tästä opintojen alkuvaiheesta. No tässä oli ensin, se oli vielä ihan just sodan jälkeen, Kaija oli päässyt opiskelemaan tämä nuorin sisko Ateneumiin. Ja Touko fantastisen ylpeänä isoveljenä sitten heistä tuli kämppäkaverukset ja jakoivat alivuokralaishuoneen ja muutenkin tämmöisestä alivuokralaissuhteesta, siis kun jo sodan aikana Touko sai asua yhden sukulaisrouvan luona Korkeavuoren katu 5 Helsingissä ja siis miten hän havainnoi tätä kerrassaan mielenkiintoista vanhaa rouvaa ja tämän rouvan tarinointia ja muuta. No, mutta tässä vaiheessa sitten Touko ja Kaija asuivat yhdessä ja jossain vaiheessa sitten Kaijan opiskelutoveri Eine muutti siihen kimppakämppään ja todellakin asuntopula oli kova silloin heti sodan jälkeen, mutta he opiskelijoina saivat sitten, pääsivät niin kuin vähän jonon ohi ja kun heillä oli tämmöinen sukulainen, joka tämän alivuokralaisasunnon heille järjesti, he asuivat sitten kolmisin, kunnes tämä Eine sai oman asunnon ja siinä vaiheessa, tässä ollaan jo vuodessa 1953, niin Touko oli tavannut Tauno Veli Mäkisen lempinimeltään Nipan, eli tulevan monivuotisen elämänkumppaninsa. No nyt kun Eine, tämä Kaijan opiskelukaveri, muutti pois, niin tilalle tuli Nipa. Ja tämä sitten meni hyvin niin kuin näin käytännönläheisesti, että taas tuli yksi lisää jakamaan vuokraa. Ja siitä ei koskaan sitten puhuttu. Tämä oli se perusta, joka niin kuin legitimoi sitten myöhemmin Toukon ja tämän Nipan suhteen, että se oli kaikkien tiedossa, myös suvun tiedossa, eikä sitä millään tavalla ihmetelty. Kummasteltu ja tosiaan sodan jälkeen, niin kun oli pula asunnoista, niin sitä kaikenlaisissa kokoonpanoissa. Aivan käytännön syyt niin, määritteli kyllä näitä asioita. Joo. No 50-luvun alun jälkeen sitten Suomi ja myöskin Touko alkoi sitten selvitä sodasta ja maailmakin avautua. Ja Toukokin pääsi tekemään ensimmäiset ulkomaan matkansa, joka selkeästi oli niin kuin näistä kirjeistä välittyy semmoinen into siihen. Kerro vähän näistä reissuista, mitä hän esimerkiksi Nipan kanssa teki. No he matkusteli paljon ja se
Se on aivan fantastinen, tämä, miten hän kertoo, kun näissä matkoissa, siis koko sen matkan teko, milloin menee laivalla Ruotsiin ja jatkavat siellä junalla ja menevät Saksassa junalla läpi eri kaupunkien ja kaikki kuvataan yksityiskohtaisesti ja he menivät patikoimaan sinne Alpeille Nipan kanssa yhdessä ja tämä matkustelu on myös tämä hänen yksi intohimonsa ja hän saa ihan samanlaista sitä elämyksellisyyttä siihen, kun hän sai aikoinaan kuvatessaan musiikkia, johon hän tunnusti kerran myös rakastuneensa. Ja että ensimmäinen esimerkiksi lentomatka vuonna 1950 Ahvenanmaalle Nautical Clubiin, jonne hän meni ravintolapianistiksi kesällä, niin siis tämä lentomatka oli jo jotain niin valtavan hienoa, että hän päätti, että hän vain lentää sit siitä eteenpäin. Mutta matkustaminen ei ollut halpaa, eli se arvo, mikä näillä matkoilla oli, liittyy myös tähän, että sitten piti säästää rahaa. Sama koskee sitten hänen ikään kuin hyvin myöhäiseksi jäänyttä ensimmäistä Amerikan vierailuaan, koska sinne ne matkat vasta maksoivatkin. No, 50-luvun lopulla syntyy vielä tässä vaiheessa suurelle yleisölle tuntematon taiteilija Tommo Finland, joka liittyy myöskin siis toukoon, niin mitenkä tämä Tommo Finland syntyi? No, Tommo Finlandin tarina voisi ajatella, että siis se on Finland, se alkaa vuodesta 1957, mutta Tomina hän sinierasi piirustuksia, joita hän oli siis tehnyt jo ennen sotavuosia. Vaikka hän sanoi, on kertonut, että hän poltti ne piirustuksensa, mitä hänellä oli siinä vaiheessa lähtiessään armeijaan. Mutta nämä levisi kuitenkin aika paljon pienemmälle piirille kuin mitä tänä päivänä leviäisivät. Ja sitten hänen joku ystävänsä oli suositellut, miksi et sä lähettäisi näitä kuviasi Yhdysvaltoihin, jossa oli tällaisia peiteltyjä homoseksuaaleille tarkoitettuja lehtiä, jotka oli niin kuin mukamas urheilulehtiä, oli vähäpukeisia urheilullisia miehiä, mutta joiden niin kuin tarkoitus oli jotain muuta olla kuin varsinaisia urheilulehtiä. Ja sinne Touko sitten lähetti ensimmäiset Tom nimellä sinieratut tämmöiset tukkilaisjätkä piirustussarjan ja tämä lehti Physic Pictorial, niin lehden päätoimittaja Bob Meiser keksi sitten tämän Of Finland siihen loppukaneetiksi. Se oli sellainen muoti-ilmiö, aina annettiin näitä Of Los Angeles, Of sitä tätä. Ja näin tämä nimimerkki syntyi. Toukohan ei ollutkaan tyytyväinen alussa siihen, mutta hän ei koenut edustavansa koko Suomea, mutta näin tämä nimimerkki sitten syntyi ja näin myös syntyi se menestys tällaisessa tärkeässä homojen julkaisussa vuonna 1957 ja siitä eteenpäin. Tervehdys, Heikki. Jos minäkin pitkästä aikaa tarttuisin kynään ja kirjoittaisin, että onnea, että viides on sitten maailmassa kaikella kunnialla. Keväällä muuttaa toimistomme keskikaupungille Uuden Suomen viereen ihkauuteen taloon, ja siellä pitäisi olla kaikenlaiset ilmastointi- ja tuuletuslaitteet, ja kelpaa siellä muutenkin. Vaikka tilaa ei olekaan paljon enempää, niin on kaikki ainakin uutta ja asiallista. Ja se, mistä kovin iloitsen, on parempi työrauha. Mutta noin yleisesti ottaen olen täysin kasvanut kiinni tähän nykyiseen ammattiini ja tunnen todella olevani alallani. Yksi paha puoli on vain se, että työtä on liikaa. Melkein joka ilta on otettava jotain hommaa kotiin. Ja jos ei olekaan mitään varsinaisesti kiireellistä seuraavaksi aamuksi tehtävää, on kuitenkin aina jotain pidemmällä tähtäimellä suunniteltava. Keksittävä jotain uutta ja muista poikkeavaa särkylääkeilmoitukseen tai Fazerin uudelle suklaalevylle houkuttelevan ja makean näköinen kaksiväri-ilmoitus. Ja mulla on se paha vika,
että en osaa työstä lähtiessäni jättää työajatuksiani myös sinne, vaan ne tahtovat pyöriä päässäni kaiken vapaa-ajankin. Työ ei saisi olla kertakaikkisena keskipisteenä. Vuonna 1958 Touko oli tehnyt tai teki selkeän ammatinvaihdoksen. Hän pianisti, näistä keikkaluontoisista pianisti hommista siirtyy ihan täyspäiväiseksi mainospiirtäjäksi Oy Liikemainonta AB:hen. Miten tässä nyt näin kävi? Tässä oli taas tämmöinen jännä mutka, tämmöinen äkkikäännös. Kun hän oli saanut opintonsa päätöksen Sibelius Akatemiassa, ja tämä nyt on mun tulkinta, mutta mä uskon, että hänellä oli hyvin korkealla ne ambitiot, ja se ei ollut todellakaan mikään kapakapianisti, vaan hän varmaan ajatteli, että hänestä tulee konserttipianisti. No, samalla hän kuitenkin piti ansaita sitä leipäänsä, ja ei ollut opintolaina, ja isäkin aika pihi noin, että kai se oli sellainen käytännön asioiden sanelema juttu. Mä aloitan nyt vähän näin kauempaa tämän taustaselvityksen, mutta niin hän tuli ikään kuin ajautuneeksi alalle, joka ei nyt ollut mitään, millä tavalla hänen suuri intohimonsa, varsinkaan siis suomalainen tanssimusiikki on ollut aina niin kuin irvailun kohde näillä Laaksosen sisaruksilla jo ihan niistä ensimmäisistä sotakirjasta saakka. Mutta sillä tienasi leipänsä, ja sitten se oli tätä iltatyötä. Se oli niin kuin, hän saattoi myös opettaa, hän toimi teattereissa ja tanssikouluissa pianistina ja näin. Mutta aika kuluttavaa hommaa, ja mä luulen, että kaikki kuluttavin puoli on ollut just se, että siitä puuttuu tämä intohimo, mikä on niin kuin hänen luonteelleen tämä leimaavin tekijä. Niin sitten niin taitavana piirteänä hänen siskonsa Kaija oli mainostoimistossa kuvamainoksessa töissä, ja hän oli vähän tämmöisiä keikkahommia saanut veljelleen. Ja ne oli niin hyviä, että veli sai koko ajan yhä enemmän ja enemmän töitä. Ja näin myös tämä alanvaihdos aika rasittavista työajoista mainosmaailmaan, jossa hän sai sit piirtää sydämensä kyllyydestä, kävikin sulavasti. Kävikin vähän liiankin sulavasti, koska hänen uransa alkoi nousta siinä määrin, että pian hän ei saanutkaan enää piirtää. Hän oli osastonsa johtaja, niin kuin taiteellinen johtaja, ja hän joutui olemaan siis budjettivastuussa ja hoitaa tämmöisiä niin kuin hallinnollisia asioita, jotka ei häntä niinkään kiinnostanut. Ja sitten siihen kuului myös näiden vieraiden ulosvieminen ja tällainen. Eli aika, jonka hän olisi niin kuin halunnut antaa Tomo Finlandin niin kuin taiteen tekemiselle, niin se koko aika väheni tämän kuormittavan mainostoimistotyön vuoksi. Eli tulossa oli vielä seuraavakin käänne. Hei Heikka, kiitos kirjeestäsi ja onnitteluista. Sen kunniaksi, että taas pääsin almanakkaan, teen semmoisen lihamakkarapasteijan, jonka reseptin sain joskus jostain. On taas niin hehkeä ilma, ettei meinaa todeksi uskoa, ja on ollut pidemmän aikaa. Luonto on niin heleän vihreä ja tuoretta, ja taivas hehkuu sinisyyttään, että on tosi vaikea pysyä sisällä. Eikä onneksi tarvitsekaan niin orjallisesti kuin liikemainonnassa ollessa. Tuo talvinen elämänmuutos oli kyllä siunattu asia. Metka on se, että vaikka silloin alkuun jo tuntui siltä, että paine laukesi, niin kuitenkin tässä kevään mittaan olen huomannut, että jatkuvasti tapahtuu vapautumista ja irtautumista. Ikään kuin olisi sisällä paljon lankoja, jotka viime vuosien mittaan ovat kiristyneet ja pingoittuneet toisiinsa ihmeellisiksi sykereiksi, ja nyt vähitellen yksi toisensa perään alkavat löystyä normaaliin olotilaan. Varmasti tämä vuoden aika osaltaan vaikuttaa tunnelmaan. No niin, eli tosiaan Touko oli jälleen uuden edessä vuonna 1973. Hän jättäytyi pois näistä vakihommista ja siirtyi vapaaksi taiteilijaksi. Mitä tämä mahdollisti? No, tässä on takaisin, niin kuin mä sanoisin, tämmöinen sukupolviasia, että hän tottunut tekemään niin kuin kovaa työtä, ei ollut ilmaista rahaa. Ja jollain tavalla
se on ollut iso askel jättäytyä vapaaksi taiteilijaksi, varsinkin kun siihen tähän taiteilijuuteen liittyy niin paljon salattavaa, vaikka se on ollut ehkä hänen primääri huolensa, mutta kuitenkin siitähän tuli paljon tuloja nimenomaan ulkomailta. Ja kun hän hoiti tätä koko Tomo Finland Oy:tä, joka nyt ei ollut mikään Oy, mutta hoiti itse sitä, niin siinä oli paljon tekemistä. Mutta se alkoi käydä niin stressaavaksi se mainostoimistotyö, koska sen ohella hänen piti pyörittää tätä täyspäiväistä toista työtä, joka oli tämä oma taiteellinen tuotantonsa. Ja kun hän uskaltautui sitten jättäytyä vapaaksi taiteilijaksi, niin hän oli siis selvästi tyytyväinen ja pääsi myös niin kuin taiteilijana aika hyvin tai aika paljon paremmin luovaan tilaan kuin siinä mielettömässä työtahdin ikeessä, mitä hän oli sitten monta vuotta jo. Kyllä, joo, aivan. No, Touko oli tehnyt täällä Tomo Finland -nimellä kuvituksia Yhdysvaltoihin jo siitä vuodesta 1957 lähtien, mutta ensimmäisen kerran Touko itse matkusti sitten Amerikkaa vasta parikymmentä vuotta myöhemmin alkuvuodesta 1978. Joo, hän oli paljon tehnyt näitä työmatkoja Tomo Finlandina Euroopassa, mutta USA oli kaukainen ja kallis. Ja vuonna 1977 hän jo mietti, että hän lähtisi, mutta sitten tulee veromätkyt ja taas matka lykkääntyy, ja sinnehän ei menty vaan viikoksi, että sitten se piti olla, matkakustannukset oli aika suuret, koska se piti se eläminen ja oleminen siellä maksaa. Mutta koska tämä kiinnostus hänen töitään kohtaan Yhdysvalloista, siis se oli jatkuvasti kasvanut ja häneltä pyydettiin näyttelyitä sinne, niin sitten hän viimein lähti. Hän oli niinku vähän kanssa miettinyt, että siellä se hänen niinku suuri yleisönsä on. Et vaikka hän oli paljon yleisöä siis Saksassa, Englannissa, Hollannissa, Pohjoismaissa, mutta USA oli tämä tärkeä markkina-alue. Ja kun hän sitten tapasi tämmöisen nuoren kanadalaisen Los Angelesissa asuvan Dirk Dainerin, joka oli Tomin piirrosten fani ja joka oli toivottanut taiteilijan tervetulleeksi Los Angelesiin asumaan hänen luokseen, jos taiteilija jossain vaiheessa tulisi Los Angelesiin. Ja näin hän tapasi Dirk Dainerin, jonka kanssa sitten perusti myöhemmin tämän Tomo Finland Foundationin ja ennen sitä Tomo Finland Companyn, jotka sitten valvoivat näitä copyright ja tällaisia oikeudellisia asioita, koska niin paljon Tomin tuotannosta oli mennyt harakoille. Siis sitä oli kopioitu ja piraattikopiot levinneet ympäri maailmaa ja niillä oli laskutettu hyvinkin paljon. Eli tämä Tomo Finland Foundation mahdollisti tämmöisen ammattimaisen nimenomaan taiteen tekemisen. Ja tämä sijaitsee siis edelleenkin Los Angelesissa, eikö vaan? Kyllä joo. Tämä säätiö oli Dirk Dainerin koti, tämmöinen vuosisadan vaihteen iso kolmikerroksinen puutalo, joka tunnetaan tänä päivänä Tom House nimeltään, ja se on saanut Los Angelesin kaupungilta tämmöisen kulttuurihistoriallisen statuksen arvon, koska niin merkittävä taiteilija teki huomattavan tuotannon niinä kymmenenä vuotena, jotka Tom vietti siellä. Eli voisi laskea, että koko 80-luku hän vietti kaikki talvikuukaudet aina Los Angelesissa, koska hän kärsi keuhkoahtaumasta ja sitten loppuvaiheessa niin tämä oli myös tämmöinen terveydellinen hengittäminen oli noin ehkä kuvannollisessa mielessä helpompaa Los Angelesissa, mutta myös ihan kirjaimellisesti. Joo. Hei taikka hai, niin kuin täällä sanotaan. On taas aika mukava tunne, kun on lämmin ja ikkunan takana on palmut.
ja appelsiinipuut täynnä sen värisiä hedelmiä. Ihan kuin parhaaseen kesäaikaan Suomessa, tai paremminkin Välimeren maissa. Maisemat kun muistuttaa enemmän semmoista. On mahdottoman kaunista ja elintaso kyllä melkein hirvittä. Tai ihmiset ei ole koppavia, päinvastoin. Tämä talo, jossa asun Hollywoodissa, joka on sitä yhtä ja samaa kaupunkia, toisin sanoen yksi kaupungin osa, niin kuin Neira tai Meilahti. Rakennus on semmoinen meksikolaistyylinen, niin kuin useimmat täällä, varsinainen unelmasysteemi. Joskin varsin vanha ja paikoittain hiukan rempallaan. Mutta puutarhassa kukkii kameliat ja rehottaa banaanit. Kaikki tuntuu jotenkin epätodelliselta. No 1980-luku alkoi Toukon kannalta ja Tommo Finlandin näyttelyiden kannalta hyvin lupaavasti. Kaikki ei kuitenkaan mennyt ihan niin hienosti. Toukoa kohtasi elämässä suuri suru. Joo, että juuri kunhan sitten tämä ura alkaa urjeta oikein niin kuin vauhdilla, niin Tomin miesystävä Nipa oli sairastunut kurkunpään syöpään ja pitänyt sen aika lailla salassa kumppaniltaan. Mutta he ehtivät lähteä sitten yhdessä Yhdysvaltoihin ja sitten vuonna 1981 Nipa kuoli. Ja mä luulen, että siis se oli ainoa vaihtoehto satsata kaikki uraan ja se oli teki sen USA:han lähdön Tomille sitten helpommaksi päästä siitä yhteisestä kodista, jonka he oli jakaneet toistakymmentä vuotta tai siis aina vuodesta 57 eri koteja, mutta ja näin nämä niin kuin kaksi asiaa nivoutuu, tämä valtava suru ja sitten taas tämä taiteellisen niin kuin voimannäytön nousu. Hei vaan ja kiitos tänään tulleesta kirjeestäsi. Istuin tuolla ulkokuistilla nautiskellen aamukahviani lauantai-aamuna leppoisessa auringonpaisteessa, kun postilioni tuli. On sopiva päivä vastata kirjeeseesi tuoreeltaan. Olin eilen Kalifornian taideinstituutissa, joka on tunnin ajomatkan päässä kaupungista Valencia-nimisellä paikkakunnalla. Yksi laitoksen opettajista pyysi, että tulisin luennoimaan grafiikasta Euroopassa. Minä tietty selitin hänelle, että en ole mikään ekspertti enkä luennoitsija, mutta hän vain painoi päälle ja sanoi, ettei mun tarvitse puhua muuta kuin omasta roolistani. No minä sitten lopulta suostuin ihan uteliaisuuttani ja kun ne vielä maksoi sitä $200, eli melkein tonnin, läsnä oli noin 50 oppilasta ja homma sujui lähinnä keskustelumerkeissä. Laitos oli muhkeaa, niin kuin vain isolla Amerikan rahalla voidaan aikaan saadakin. Suuressa galleriassa oli joku oppilastöiden näyttely. Ja vaikka en, kuten sanottu, ole mikään ekspertti, minusta taso oli pöyristyttävän heikko. Olosuhteet kuitenkin ovat ihanteelliset ja opiskelijat varsin symppiksiä. Ihan mukava kokemus. Tosiaan Nipan kuoleman jälkeen Touko viettää sitten entistä pitempiä aikoja Los Angelesissa ja minkälaista se Toukon elämä siellä oli? Kirjoittaa, että pitääkö hän yhteyksiä ylipäätään kotimaahan vielä tässä vaiheessa? Joo, kirjoittaa edelleen innokkaasti se alun huuma Los Angeles tai Kalifornia ylipäätään on näyttäytynyt siis varmaan paratiisilta sen aikaiseen Suomeen verrattuna mutta hän teki pitkää päivää. Hän oli siinä talossa yläkerrassa pieni vinttikamari, jossa hän piirsi. Ja hän todella piirsi monta tuntia ja sitten saattoi katsoa televisiota ja kävyä ulkona syömässä ja muuta. Mutta sitten hän alkaa tulla myös näitä kriittisiä sävyjä Yhdysvalloista hyvin toukomaiseen tyyliin, lempeän ymmärtäväisiä, että hän on niin kuin ihan koko läpi elämänsä, niin hänessä on sellaista valtavaa humaanisuutta, että hän on siis kerrassaan
se rakastettava ihminen ja miten hän niin kuin ne mielipiteensä kärkevätkin osaa pukea hienosti. Ja hän viihtyy siellä, mutta siis nämä hänen ympärillä olevat miehet on paljon häntä nuorempia. Ja kun tämä keuhkoahtauma alkaa vaivata yhä enemmän, niin vuosi 89 talvi taisi sitten jäädä viimeiseksi. Mutta edelleen kirjoittaa sisarilleen pitkiä kirjeitä ja kuvaa sitä arkea, joskaan ei taidetta näille siskoille Suomeen. Hei Salmuski. Kaija kävi pari tuntia sitten tervehdyksellä tuoreen iltapäiväkahvin merkeissä. Hänen lähdettyään minulla oli paha mieli. Kun totesin, että olin aiheuttanut sinulle pahan mielen kirjeelläni, suinkaan tarkoittamatta sitä. En muista tarkalleen, miten kirjeeni muotoilin, mutta koetan vielä selventää omaa kantaani tässä minun sairastamisvaiheessani, jotta ei jäisi mitään väärinkäsityksiä. Ensinnäkin, en minä suinkaan tunne makaavani millään kuolinvuoteella täällä sairaalassa. Minulla on pahanlainen keuhkolaajentuma, krooninen keuhkokatarri, joten keuhkojen hapenottokyky on pienentynyt ja siten tulee kuntouduttuanikin olemaan tervettä alhaisempi. Mutta järkevällä säännöstelyllä pitäisi jatkossakin pärjätä tyydyttävästi, koska muu kroppani, sydän, verisuonet ja niin edespäin ovat terveet. Juuri tällä hetkellä kuntoutus on varsin nopeassa tervehtymisvaiheessa ja parhaassa tapauksessa voin viikon päästä palata kotiin. Lääkehoitoa joudun sielläkin jatkamaan, mutta se on jo osa normaalia arkirutiinia. Kaiken tämän huomioon ottaen olisi minusta, kuten kirjoitin, se huonoin vaihtoehto, että sinä reissaisit pitkän matkan tullaksesi epämukavimpaan ja epäviihtyisimpään kohtaamispaikkaan, vanhan sairaalan 6 hengen makuusaliin, jossa osa toisista potilaista on varsin raihnaisia ja huonokuntoisia. On ahdasta ja epämukavaa yrittää istua pienellä tuolilla, jossakin sängyn jalkapäässä, samoin minulla sängyssäni, on vierastunnin hälinää, eikä minkäänlaista tilaisuutta yksityiselle aidommalle juttelulle, koska ympärillä on sivullisten korvat höröllään. Minä olen ainakin itse äärimmäisen vaivaantunut näistä vierailuista. En vieraiden itsensä takia, vaan koska tilanne on aina epäaito ja välillä fyysisestikin väärä. Touko tosiaan palaa Los Angelesista Suomeen 1990 vuoden alussa saamaan hoitoa keuhkoahtaumatautiessa ja viettää aika pitkiäkin aikoja Laakson sairaalassa Helsingissä. Sairaalassa on kirjeen kirjoitteluun hyvää aikaa ja hän myöskin saa paljon postia. Minkälaisia nämä viimeisten vuosien Toukon itse kirjoittamat kirjeet on? Siellä on paljon sellaisia kirjeitä, joissa hän kuvaa sitä, niin kun hän tarkkailijana katsoo sitä Laakson sairaalan tai sitä potilashuoneen elämää ja pohdiskelee elämää niin kun, potilana muiden sairaiden ja itse asiassa kuolevienkin joukossa. Että siellä saattoi olla joku aamu, että on, yhdestä sängystä on potilas hävinnyt ja muuta. Mutta sitten sit tulee tämmöisiä hienoja siirtymiä suoraan vaikka heidän lapsuuteen. Ja käsiala alkaa olla vähän tutiseva, hän on voimakas lääkitys ja hän on ollut aina niin siitä kirjeiden ulkoasusta ja kaikesta, mitä hän luo niin tarkka, niin hän aina valittaa sitä, että tämä käsiala on nyt niin epäselväksi jo käynyt. Ja Tom piirsi, siis on piirtänyt ihan lapsesta saakka. Ja säätiön kokoelmiin kuuluu semmoinen hänen 8-vuotiaana piirtämiä monia sarjakuvia. Mä olin käynyt niitä joskus läpi ja ne on siis tuollakin 8-vuotiaana, ne on hienosti piirrettyjä, mutta ne on hyvin yksinkertaiset ne juonet. Sitten yksi tämmöinen piirustus mulle nousi mieleen, kun mä luin tämmöistä yhtä Tomin
viimeisintä kirjettä. Ja tämä kirje kertoo siitä, kun Tom makaa siellä Laksun sairaalassa ja hän on sitten kuunnellut radion luonto-ohjelmaa. Ja luonto-ohjelmassa on puhuttu jokisimpukasta. Ja tämä jokisimpukka on virallinen nimi, mutta he olivat aina kutsuneet lapsena sitä näkinkengäksi. Ja hän jää niin kuin tähän että miettimään, että millaista hohtoa se niin kuin heidän lapsuuden kielessään, että niissä sanoisi, joita käytti niin kuin näkinkengässä, joka onkin aivan fantastinen sana. Ja yhtäkkiä mä tajusin, että niissä lapsuuden piirustuksissa on piirustus, joka menee yksiin tämän saman ajatuksen kanssa, että kenties se on ollut myös Tomilla häivähdyksenä mielessä. Ja se on sellainen, että on kolme lasta rannalla, eli Hely, Touko ja Kaija. Ja sitten yksi lapsista löytää, poimii merestä tuommoisen simpukan. Ja siinä on puhekupla, jossa on simpukka on vähän hieman väärin kirjoitettu, sinpukka. Ja hän pyytää sitten näitä sisaruksia, että tulkaa, että löysin sinpukan. Ja nämä sitten sisarukset tulee ihailemaan sitä siihen. Niin. Ja ikään kuin tämä aikojen alusta, tämä simpukka muisto saisi sen loppukaneetin sille kirjeessä. Näkin kengästä. Niin, ja se oli tässä kirjeessä Helylle. Se oli kirjeessä Helylle vuodelta 1991. Joo, ja ihan, eikö se ollut ihan muutamaa viikkoa ennen Toukon kuolemaa. Poismenoa? Kyllä, siinä, joo. Kiitos Susanna. Kiitos Suvi. Hylklahden takana on taas mukavan viileää. Lyhyt on elokuun ilta. Aurinko painuu metsän taakse. Mutta valkoinen Phlox, niin, se kukki, hohtaa rauhallisen ylevänä. Istuhan tähän kotikoivun juureen. Istu muistelemaan kaikkea vanhaa ihanaa.